Päivää ihmiset. Tänään on 29. päivä, olisiko jo keskiviikko. Mutta viimeisiä päiviä tästä kuusta vietellään. Mä olen kävelyllä ja mä otin virvelin mukaan tästä. Ajattelin vähän kokeilla vaan, että onko ahve jo ottamassa vieheeseen. Yleensähän se täällä Etelä-Suomessa paras sesonkin ahvenen kanssa alkaa vasta tuosta juhannuksena, mutta ihmeen hyvin niitä tuli siitä. Ehkä puoli tuntia tuossa heittelin, niin niitä tuli 5 kappaletta ja 3-4 pääsi irti siinä, kun yritin kuvaa. Tässä on vaan se juttu, että kannattaa mä päästä nää nopeasti pois, kun ei näitä voi syödä. Nää on täitä maaveden ahvenia, näissä on niin kauheat makuvirheet. Mut se juttu, mistä mun piti vähän kertoa, on toi susi. Tuossa oli Ylellä, kun oli uutisoitu, että täällä Taipalsaarella on nyt ihan pienellä aikaa parikymmentä susihavaintoja tuossa takana, tuolla missä toi näkyy toi metsä tuolla takana, niin juuri siellä Haikkaanlahdella, niin sielläkin niitä on nähnyt. No mulla on tästä kyllä tietoa ollut jo pitempään ja mä olen itse aika vakuuttunut, että ne on niitä susia. Niitä oli ainakin 2 viime vuonna Levillä, mä kävin niitä jäljittämässäkin silloin Lemillä. Mutta en löytynyt kuin niiden syönnöksiä. Ja sitten näin niiden syötäviä paljon. Eli siellä oli kauriita yllättävän paljon. Ja sudethan käy syömässä siellä, missä ruokaa on. Ja liikkuu aika paljon sen mukaan. Mutta niillä on toinenkin rajoite. Nimittäin on ilmennyt, että ne siirtyy lähemmäksi asutusta sen takia, että ne ei siedä avohakkuita. Ei ne liiku kuin jonkun avohakkuun yli ihan poikkeuksellisesti, mutta ne liikkuu näitä siirtymiä ja metsästää peitteisessä maastossa. No, eli aika paljon ihminen on, niin tästä on riistakameratietoa Varsinais-Suomesta, Suomenselän alueelta ja sitten Pohjois-Karjalasta. Että niiden perinteisiä reittejä, jos ne on hakattu, ne siirtyy muualle. Ja usein sitä metsää on sitten talojen lähellä, asutuksen lähellä jätetty metsää, niin sudet käyttää niitä. Tässä on jännä juttu, nythän tässä on ollut keskustelua ihan tänään, vai oliko eilen. Esimerkiksi tämä Jani Mäkelä asiantuntijan otteen sanoi, että sudet kuuluvat luontoon, mutta asutuksen läheltä ne pitää poistaa. Se oli lyhyt ja napakka kommentti. No joo, nyt kun ne sudet sinne asutuksen lähelle tulee, kun ei niillä ole enää metsää missä liikkua, niin se tietää huonoja aikoja susille. Kaikki poistetaan. Että tämmöistä tällä kertaa. Kiitos kun kattelitte.